Morjesta vaan kaikille, ja tässä ollaan pienellä skuuttiajelulla ja tossa hetki sitten tuli oikein vettä jonkun verran, on satanut ja toivottavasti täällä ei saada enää nyt uudestaan. Mä katoin tossa äsken, katoin hetki sitten, että nyt sataisi vettä, pieniä kuuroja saattaa tulla kello 9 asti, niin täytyy tästä kohta hipsiä kotiin aika nopeasti, ettei sitten kauheasti saada vettä. Yksi, 2, 0, 7, 9. 1,979. 1,878. 9. Niin se on. Vitsi on hiljasta. Noin piippaa, että nyt mennään. Täytyy katsoa, ettei autoja tuu, niin pitää pysähtyä tässä stop-merkin kohdalla. Nohoi, nyt painetaan taas menemään. Mutta joo, tällaista sunnuntain ajelua ajellaan sitten lisää jossain vaiheessa ja katsellaan sitten lisää tänään, jos ajeltais tänään vähän sunnuntai ajelua pikkusen. Morjesta vaan kaikille, ja täällä sitä aurinko paistaa taas. Hetki sitten oli niin sateista, että ei ollut mitään rajaa, että hetki sitten sato. Ei sada ollenkaan. Pienen skuutteilun tekemässä, kun ei vettä sada. Kun ei vettä sada, niin voi ajaa tästä pikkusen, että hurutaan. Nyt kun ei sada, niin mikä sen mukavampaa huruta pikkusen tästä.